Jos joku nyt on tullut viimeisin voimin tähän iltaan, niin uskomme, ettei samalla voimin tarvitse pois lähteä tästä huoneesta. Niistähän ei paljon sitten jää jäljelle, jos vielä viimeisistä voimista likistetään. Mehän ollaan tässä alettu tänä vuonna näistä Pyhän Hengen vastaanottamiseen ja Pyhän Hengen kasteeseen liittyvistä asioista opettamaan ja puhumaan siinä uskossa, että me emme ainoastaan puhu niistä, vaan että Jumala myös täyttää niitä, jotka kaipaavat. Et sullakin varmaan on siellä tuliaisena tähän kokoukseen jano. Me emme voi sitä täältä sinulle antaa. Sulla pitää olla oma henkilökohtainen jano. Ja sitten sen kyllä Jumala tosin synnyttää. Jumala on niin ihmeellinen, että hän synnyttää janon ja sitten täyttää sen janon. Kun ihminen vain kaipaa. Pyhän Hengen täyteys ja Pyhän Hengen kastetotuus, niin tässä uskohengellisessä kentässä niin on aina ajateltu, että se on joku vähän spesiaal oppia, joka kuuluu ainoastaan tänne helluntai-seurakuntiin ja ei kuulu niin kuin koko kenttään. Mutta kun Raamattua lukee alkuseurakuntaa ja sen opetuksen, niin näkee, että Pyhän Hengen kaste on tarkoitettu joka ikiselle, joka vastaanottaa Jeesuksen. Ja siitä on jo 2000 vuotta aikaa, kun nämä kirjoitukset meille annettiin. Se on sitten toinen asia, että mitä missäkin opetetaan, niin että ihmiset jäävät täyttymättä. Jos ei tästä totuudesta puhuta sillä tavalla, kun on kirjoitettu, niin ei myöskään nähdä paljon Pyhällä Hengellä täyttymistä. Täällä jo edellisellä kerralla jo puhuttiin Pyhän Hengen persoonasta ja sen ominaisuuksista. Ja nyt on ajatusta, että me opetetaan, millä tavalla Pyhän Hengen lahja vastaanotetaan. Ja niin kuin käytännössä. Ja sen tähden Galatalaiskirjassa on se yksi hyvä kohta, mitä mä usein siteeraan, että Paavali sanoi Galatalaiskirjan 3. luvun alussa, että lain teoista, kun saitte hengen, vai, sitten tulee kaksi tärkeää sanaa, uskossa kuulemisesta. Eli nyt ei ainoastaan kuunnella, vaan kuunnellaan uskossa. Ja kun kuuntelee uskossa, niin Jumalan sanassa on elämä. Se tuo tullessaan sen sun sisäiseen maailmaan sen luottamuksen, että Herra tekee sen, mitä hän sanassaan lupaa. Siinä uskossa, että mekin täällä tänä iltana puhutaan ja varmasti kaikissa kokouksissa puhutaan. Emme me täällä ihan lämpimiksi me vaan juttele, vaan kyllä me uskossa koitamme kylvää näitä asioita. Ja mulla on semmoinen esikuva, minkä kautta mä nyt ainakin aluksi haluaisin, koska mä oon ainakin kokenut, että esikuva avaa jotain tärkeää Uuden liiton hengellistä totuutta erikoisella tavalla. Se niin kuin helpommin jotenkin käsittää. Kun se tuodaan tuolta vanhan liiton seurakuntaelämästä, jos mä näin sanoisin tänne Uuden liiton seurakuntaelämään. Se on täällä toisessa Mooseksen kirjassa ja 17. luku. He nimittäin kulkevat samat vaiheet läpi esikuvallisesti, kun me kuljemme täällä todellisuudessa. Että vanhan liiton seurakunnasta lukeminen ei ole jotakin vanhaa historiaa, jolla on mitään liittymäkohtaa tähän meidän uskovaelluksemme, vaan tänne on kätkettynä mitä ihanimpia opetuksia. Niin täällä lukee näin. Ensimmäisestä jakeesta, 17. luku. Sitten kaikki israelilaisten seurakunta lähti liikkeelle Siinin erämaasta ja matkusti levähdyspaikasta toiseen Herran käskyn mukaan. Ja he leiriytyivät Refidimiin. Siellä ei ollut vettä kansan juoda. Me nähdään tässä ensimmäinen asia. Kun Jumala vapautti Israelin kansan Egyptistä, sehän tapahtui virheettömän karitsan verellä, jonka alla he olivat sinä yönä, kun tuomio kulki Egyptin ylitse. He olivat siis veren suojassa ja nauttivat siellä jumalallista syvää lepoa ja rauhaa ja turvallisuutta. Ja sitten kun se tuomio oli mennyt ohitse, niin Jumala johti heidät pois sieltä. Hän haluaa viedä ihmiset aina vapauteen. Ja punaisen meren rantaan, ja siinä Jumala teki valtavan ihmeen. Hän avaa punaisen meren, mikä kuvaa siis hautaa.
Jos sinne koetat mennä punaiseen mereen ilman, että se avataan, niin se on sun hautas. Siitä ei voi mennä yli. Mutta Jumala avasi niin, että he menivät kuivaa myöten ja nousivat sitten toiselle puolelle. Ja sitten Egyptin mahti ja voima hukkui tuohon punaiseen mereen. Niin, että he olivat kokonaan vapaat Egyptin ja Faaraon vallasta ja voimasta. Ja sen teki yksin Herra. Mutta sitten yllätys, yllätys, he tulivat erämaahan. Ja se oli Jumalan johdatus. Ja tätä erämaan vaellusta sitten ei menty minään maratonjuoksuna, että se aloitetaan yhtenä hetkenä ja painetaan koko matka sitten yhdellä ainoalla juoksulla läpi. Vaan tässä sanotaan, että he matkustivat levähdyspaikasta toiseen. Ja siksi sen takia se jakso se kansa vaeltaa. Nyt kun me ollaan tänä iltana tässä, jos joku on väsyneenä tullut tänne, niin suokoon Herra, että tämä ilta on levähdyspaikka. Niin että sä unohdat kaiken muun, mitä tuolla päivän mittaan on ollut, ehkä näitä maailman rasittavia asioita kuunnellessa. Ja levähdät, niin kuin jokainen ymmärtää, että päivän vaelluksen jälkeen, kun erämaassa on vaellettu, niin tullaan levähdyspaikkaan. Ja ajattelin vielä, että Herra valmisti levähdyspaikat. Siis meilläkin on ihanaa, kun Pyhä Henki johtaa näitä kokouksia, nämä on virvoituksen hetkiä ja paikkoja. Niin ettei tarvitse sanoa, että täytyy taas mennä kuivaan kokouksen seurakuntaan. Vaan voi tulla levähdyspaikka, jos sä jäät pois täältä levähdyspaikasta, niin siellä erämaassa, siellä se kuivaa on. Sama aurinko pahtaa päivästä toiseen, eikä ole virvoitusta missään. Maailma tässä meidän ympärillä, eikö tämä ole ihme asia, että maailma, jota me ennen rakastimme ja viihdymme siellä niin hyvin, että me olisi millään lähdetty pois maailmasta, niin tämän ristin ihmeellisen työn kautta, kun Herra on saanut työnsä tehdä, niin sama maailma on muuttunut autiomaaksi, jossa ei ole mitään, mikä uudesti syntyneen sydäntä enää viehättäisi ja kiinnostaisi. Siis jos Jumala saa työnsä tehdä, niin siinä käy näin, että se alkaa vaikuttamaan autiomaalta, missä ei ole mitään virvoittavaa, uudesti syntyneelle hengelle siis. Lihahan viihtyy kyllä maailmassa. Ja näin siis me nähdään, että jo vanhan liiton seurakunnassa Jumala oli valmistanut näitä hetkiä. Mutta erämaassa on sitten tämä yksi ainainen ongelma. Nyt me ei ole kysymys enää pelastuksesta, niin kuin ei tänä iltana, kun puhutaan pyöringin lahjan vastaanottamisesta. Me emme puhu siis sielun pelastuksesta nyt. Ne on kaksi eri asiaa, uudesti syntyminen ja pyöringin lahjan, pyöringin kasteen vastaanottaminen. Näitä vaan koitetaan aina sekoittaa näitä asioita. Niin me nähdään täällä esikuvallisesti, että Jumala valmistaa heille sellaisen lähteen, joka on sitten koko matkan ajan heidän kansansa. Kansassa nimittäin ei ollut juonut vettä ja tulee sitten Mooseksen tykö ja sanoo näin jakeessa 2, että antakaa meille vettä juoda. Mooses vastasi heille, miksi riitelette minua vastaan, miksi kiusaatte Herraa? Mutta kansalla oli siellä jano ja he napisivat yhä Moosesta vastaan. Minkä tähden olet tuonut meidät Egyptistä, antaaksesi meidän lastemme ja karjamme kuolla janoon? Niin Mooses huusi Herraa ja sanoi, mitä minä teen tälle kansalle. Ei paljon puutu, että he kivittävät minut. Herra vastasi Moosekselle, mene kansan edelle ja ota mukaasi muutamia Israelin vanhimpia. Ota käteesi sauva, jolla löit Niilin virtaa ja mene. Katso, minä seison siellä sinun edessäsi kallilla Horebin luona. Lyö kallioon ja siitä on vuotava vettä niin, että kansa saa juoda. Ja Mooses teki niin Israelin vanhempain nähden. Erämaassa on siis tämä ainainen ongelma, että siellä tarvitaan jatkuvasti vettä. Ja niin kuin me tässä nähdään, niin kansalla oli tullut ankara jano siellä autiomaassa. Ja nyt he riitelevät sitten Moosesta vastaan, että miksi toit meidät kuolemaan tänne. No, olisiko se nyt ollut Jumalan ajatus, että hän tuo kansan nääntymään sinne. Kyllä hänellä oli armossaan varattuna jo suunnitelma, millä tavalla hän huolehtii kansastansa siellä autiomaassa. No nyt Jumala neuvoo sitten Moosesta ja sanoo sitten Moosekselle, että jakessa 5, että mene kansan edelle ja ota pari vanhempaa mukaan ja sauva, jolla löit Niilin virtaa ja mene. Ja sitten Jumala neuvoo Moosesta, että mene sinne
kalliolle, joka on Horebin luona, ja lyö kallioon, ja siitä on vuotava vettä. Jumalalla on erikoinen tapa, nimittäin jos kuka autiomaassa on ollut, niin tietää, että siellä nyt on keitaita aina jossain, harvaan on keitaita. Ja sitten muut keinot hankkia vettä autiomaassa, siellä nyt on korkeintaan se, että joka tuntee autiomaan, niin tietää, missä vesisuonet on lähellä, voi kaivaa. Mutta eihän ne tavalliset kulkijat tiedä, missä ne siellä on. Mutta tämä tapa, jolla Jumala nyt sitten avaa lähteet, niin on aivan erikoinen. Ja koska tässä Mooses toimii Jumalan hengen johdossa, niin Jumala voi tuoda nyt jotakin julki, minkä hän on varannut, ei ainoastaan Israelin kansalle, vaan jolla on esikuvallista aina Messiaan päiviin saakka. Moosekselle annetaan tuo sama sauva, joka on voiman ja vanhurskauden sauva, jolla hän halkaisee punaisen meren. Punaista merta ei halkaista ihmisvoimin. Eikä myöskään kalliosta saada vesilähteitä vuotamaan, ei millään ihmisviisaudella eikä voimalla. Kansahan olisi voinut seisoa siinä kallion edessä vaikka päiväkausia, eikä siitä tule pisaraakaan vettä. Ei vaikka ne olisi tehnyt mitään. Yleensä kalliosta veden saaminen tuntuu aivan uskomattomalta, että sitä lyömällä sitä puhkeaa virta. Mutta niin Mooses tekee, hän lyö kalliota ja heti Raamattu sanoo, että siitä vuotaa vettä. No mitä janoisille nyt jää tämän jälkeen tehtäväksi? Olivat napisseet, että ei ole vettä. Ja sitten jumalallisen johdatuksen ja tällaisen ihmeen kautta puhkeaa runsaat vesilähteet. Tässä ei sitä sanota, mutta tuolla psalmien kirjassa puhutaan, että se tuli niin kuin syvistä vesistä. Siinä ei siis lirahtanut pieni puro siihen kuumalle hiekalle. Siitä ei olisi kukaan voinut juoda mitään. Siinä oli arviolta 2 miljoonaa ihmistä. Tuntuu aivan käsittämättömältä, miten Jumala kykenee avaamaan vesilähteet, jotka sitten, joiden kautta juotetaan koko tuo valtava lunastettu kansa, joka siellä kulkee kohden lupausten maata. Mutta tämä lyöminen oli välttämätöntä, että vesilähteet puhkeavat. Ja Paavalihan sitten täällä, otan tuosta väliin vaan korintolaiskirjeessä, ensimmäisessä korintolaiskirjeessä 10. luvussa hänkin opetti esikuvien kautta. Niin sanoo tällä tavalla tästä tapahtumasta, kun hän korintolaisia opetti. Ensimmäinen kirje, 10. luku ja jakeessa 4. Ja joivat kaikki samaa hengellistä juomaa, sillä he joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Ja tänä iltana täytyy oikein tätä verbiä juominen pitää nyt esillä. Koska Paavalikin, minäkin joskus olen tätä ihmetellyt, tätä sanaa, että hengellinen juoma. Kuulostaa niin oudolta. Hengellinen ruoka, siihen nyt on vähän tottunut, mutta tuo hengellinen juoma aina tuntuu, kun meillä on vain joku neste mielessä, kun puhutaan juomisesta. Niin siinä sanotaan, että kaikki joivat kaikki. Nyt mä alleviivaan tätä sanaa kaikki. Jokainen, joka kuuntelee Jumalan sanan opetusta, niin huomatkoon, että jo vanhan liiton puolella kaikki joivat samaa hengellistä juomaa, joka siis puhkesi, alkoi virtaamaan kalliosta, jota lyötiin. Se ei tullut mistä tahansa kalliosta, vaan nimenomaan siitä nimenomaisesta kalliosta, jonka Jumala osoitti Moosekselle. Ja tässä sitten samassa luvussa vielä, tässä sanottiin tämän 4. jakeen loppuosassa, että he ovat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi. Minä joskus mietin, miten ihmeessä kallio voi seurata. Sehän on yleensä paikalla, tukevasti maaperässä kiinni. Niin kuin nuorempana uskovana oli joskus monta kertaa vaikea käsittää näitä, että miten ihmeessä se menee näin. Mutta sitten siinä sanotaan, mikä se kallio oli. Ja se kallio oli Kristus. Eli vanhankin liiton aikana seurakunnan kanssa jo oli Kristus.
kuinka paljon enemmän sitten uuden liiton, joka on paremmalle perustukselle laskettu, niin meidän kanssamme on Kristus, josta siis vuotaa, kun siitä vuosi silloin jo esikuvallisestikin, runsaat vesivirrat. Mutta tämä lyöminen, sitä on kyllä syytä, jokainen, joka etsii Pyhän Hengen täyteyttä, niin me ei voida ihan sivuttaa tätä lyömistä vaan muutamalla sanalla, että minkä tähden sitä lyötiin. Miksi ei sitä voinut aueta muulla tavalla, vaan puhumalla. Piti lyödä yhden kerran. Siellä oli toinen tapaus myöhemmin 4. luvussa Mooseksen kirjaa, jossa myös oltiin kallion äärellä, mutta sitten ei enää saanut lyödä. Ja kallio saa lyödä vain yhden kerran. Ja jokainen, joka vähänkään raamattua ymmärtää, käsittää, että sen täytyy siis viitata yhteen ainoaan lyöntiin, jota ei saa toistaa koskaan. Se on, kun Kristusta lyödään ristillä syntisten tähden. Ja lyöjänähän ei ole ihminen, eikä edes saatana, vaan Jumala. Ja hän lyö, se on hyvä tietää jokainen, joka kallion äärellä sitten seisoo ja odottaa vesivirtaa siitä, että sitä kalliota lyödään hänen tähtensä. Mä luen täältä Markuksen evankeliumin 10. luku. Kun me etsimme mitä tahansa siunausta Jumalalta, niin me ei voida ristin työtä koskaan sivuuttaa. Etsipä mitä tahansa Jumalalta, niin aina tulee luoda katse kolkatalle. Jumalalla on nimittäin ollut ennen maailman luomista aivoituksena, että hän pojassaan avaa valtavat siunaukset ihmiskunnalle. Se on siis ollut Jumalan salainen ajatus, jota hän ei selvästi sanonut vielä vanhan liiton puolella, vai varjoina, mutta joka sitten kirkkaana ja selvänä on ilmoitettu uuden liiton puolella. Kaikki hengelliset siunaukset tulee ristiin naulitun Jeesuksen Kristuksen kautta. Se, joka aikoo lähestyä Jumalaa ohi Kristuksen, niin hän kohtaa vain vihan ja tuomion. Ei ole sellaista. Minäkin olen monta kertaa kuullut, että joku, ei hän tarvitse Jeesusta, hänellä on suora yhteys, mutta ei hän tunne kirjoituksia, ei sellaista yhteyttä ole olemassakaan. Mutta täällä Markuksen evankeliumissa Jeesus puhuu opetuslapsille näin. 10. luku jakeet 33 ja 34. Että hän viittaa tähän tapahtumaan, jonka Mooses esikuvallisesti sille kalliolle teki. Katso, me menemme ylös Jerusalemiin. Ja ihmisen poika annetaan ylipappien ja kirjanoppineiden käsiin, ja he tuomitsevat hänet kuolemaan ja antavat hänet pakanain käsiin. Ja ne pilkkaavat häntä ja sylkevät häntä ja ruoskivat häntä ja tappavat hänet, ja 3 päivän perästä hän on nouseva ylös. Tämän totuuden äärelle, tämän kallion juurelle, Jumala jo haluaa jokaisen ihmisen johtaa, jotta he näkisivät, mitä hän on heidän edestänsä tehnyt ja mihin itse asiassa ihmisen synti ihmistä on viemässä. Se on viemässä häntä tuomiolle. Matteuksen evankeliumissa sanotaan semmoisen aivan järkyttävä kohta, jossa sanotaan, että nämä menevät pois iankaikkiseen rangaistukseen. Se on aivan kauhean ajatella sellaista ajatustakin. Että on olemassa iankaikkinen rangaistus niille, jotka menevät ohi ristin työn. Mutta Jeesuksen kärsimyshän ei kestänyt kuin vain 6 tuntia, jolloin hän sovittaa koko ihmiskunnan synnin, myös meidät, jotka täällä nyt tänä iltana olemme. Ja sinä, joka etsit Pyhän Hengen lahjaa, niin näe, minkä kautta se on avattu. Jeesus siis puhuu opetuslapsille, että hän ottaa heidän paikkansa tuomion puussa. Ensin Jeesus ottaa meidän paikkamme tuomittuina. Me emme voi tulla yhdeksi Jeesuksen kanssa, mutta hän voi tulla yhdeksi meidän kanssamme. Ja kun hän on syntikysymyksen käsitellyt kolkata ristin puulla, niin sitten hän kuolee ja käy selvittämään välit kuoleman kanssa. Ja kun hän sieltä nousee, niin sitten me
yhdymme häneen ylösnousemuksessa. Vanha on tuomittu, iäksi heitetty haudan syvyyteen, ja sitten me yhdymme häneen siihen uuteen ylösnousemuselämään, johon jokainen uudesti syntynyt tulee sisälle. Ajatelkaa, mikä ihmeellinen armo meitä on kohdannut, kun me on saatu kuulla totuus uudesti syntymisestä. Me ihmettelemme, mitä sellainen uudesti syntyminen on. Ei ole ihmisen käsityskyvyn piirissä, ei täällä tunne maailmasta, mitä uudesti syntyminen. Miten ihminen voi mukaan syntyä uudesti? Ei hän voi mennä äitinsä kohtuun. No ei voikaan. Se on kysymys siitä, että hän sisäisesti Jumalan henki asettuu hänen asumaan. Tulee sisäisesti luoduksi uudelleen. Ja se on tämä Jeesuksen ylösnousemus. Ja me tulemme yhdeksi hänen kanssaan niin, että hän nousee ylös. Ja hän nousee sellaiseen asemaan, johon kuolemalla ei enää ole valtaa. Uudesti syntynyt ihminen on Kristuksessa kuoleman valtapiirin yläpuolella. Niin että kun uskovainen kuolee, niin hän ainoastaan nukkuu. Vaikka me voisimme ajatella, että kuolema on pelottava asia, on se meille, jos se meidän voimilla ratkottaisi. Mutta Jeesus, kun on käynyt taisteluun, niin jokainen työ ja tehtävä, mihin Herra Jeesus ryhtyi, hän saattoi sen loistavaa voittoa. Amen. Ja siinä on meidän turvamme. Siksi me olemme täällä kokoontuneina. Ja me tiedämme, että koska hän on kulkenut edellä ja raivannut tien, eikö se vanha laulukin sanoi, että hän pois pelko sä paimenen joukko pien, hän eelläsi kulki ja raivasi tien. Yksi on mennyt edellä ja nyt saattaa seurakunta tulla perässä. Ja vielä haluan katsoa hebrealaiskirjan 9. luvusta liittyen tuohon sovitustyöhön, ennen kuin mennään näihin pyhän hengen lupausalueisiin. Hebrealaisille 9. Ja siellä jakeet 12. Sanotaan näin. Meni, ei kauristen ja vasikkain veren kautta, vaan oman verensä kautta kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään. Ja sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Nyt se on se puoli tässä tuodaan esille, mitä me emme ole nähneet. Jeesushan oli siellä ristillä, sitten hän kuoli ja hänet elottamana laitettiin sinne hautaluolaan. Ja sitten hän meni sinne tuonelaan ja kaikki ne asiat, mitä ei silmä näe, eikä ihmisymmärrys saatana, me vain Raamatun sanasta näemme, mitä siellä on tapahtunut. Niin tässä sanotaan, että Jeesushan ei mennyt enää ihmiskäsin tehtyyn kaikkein tuohon temppeliin, vaan itse siihen todellisuuteen, mistä se on vain kuva. Taivaaseen. Tässä sanotaan, että meni oman verensä kautta kerta kaikkiaan, siis yhden ainoan kerran, kaikkein pyhimpään sinne Jumalan istuimen eteen. Ja huomatkaa, mikä arvo on Kristuksen työllä, jonka hän Golgatalla täytti. Kun siitä sanotaan näin, että sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Ja siellä on Jumalan suunnaton pyhyys, mihin ei pieninkään synti eikä saasta saata tulla koskaan Jumalan istuimen eteen. Ja sinne Jeesus menee edustaen meitä. Ja siellä Jeesuksen sovitustyön arvo täysin tunnetaan. Täällä tunnetaan heikosti. Mutta sitä paremmin, mitä kirkkaamassa hengen valossa me näitä asioita katselemme, niin täälläkin ylistysvirret alkaa jossain määrin edes soimaan ja vaikuttamaan meissä. Mutta siellä se on täydessä iankaikkisessa arvossaan Kristuksen työ. Aina ja ikuisesti Jumalan edessä. Ja sen varassa seurakunta täällä alhaalla saattaa nyt olla Jumalan yhteydessä. Koska seurakuntaa katsellaan koko ajan, vuorokauden jokaisena hetkenä Kristuksen sovitustyön läpi. Jos me vain pysymme tässä uskossa, niin kuin Paavali sanoi, sehän on mahdollista tässä, hän ei ole ketään väkisin pidetä. Deemaskin maailmaan rakastuneena jätti Paavali, sanoi Raamattu. Mutta jos me tahdomme sydämestä, niin mikään mahti ei voi meitä irrottaa Jumalasta. Eli tämä verenvoima,
Sillä on valtava arvo. Jumala tuntee täysin tämän veren arvon. Ja nyt, joka Pyhän Hengen kastetta etsii, usein on se ongelma, että ihminen katselee itseensä. Se on iso ongelma, tämä itseensä ja vaelluksensa katseleminen. Ja varsinkin, jos on vielä lankemuksia ja heikkouksia. Niin ne niin valtaa sisäisen maailman, että ei tahdo jaksaa niin kuin uskon katsetta nostaa näihin todellisuuksiin, mitä meidän edustajamme siellä ylhäällä, kun hän rukoilee ja on koko lunastustyönsä täydessä voimassa Jumalan edessä. Ja Jumala katselee koko ajan meidän välimiestä, eikä meitä. Meille kävisi huonosti, jos Jumala katsoisi suoraan meitä. Parhainkin vaellus, se havaittaisi monta virhettä siinä. Niin mä tahtoisin näin julistaa veren ihmeellistä voimaa niin, että se valtaa sen, joka etsii Pyhän Hengen täyteyttä, niin että hän näkee vain sen yhden ansion. Kristuksen sovintotyön ansio Jumalan edessä. Että se valtaa, niin että siinä rukoushetkessä ei sitten mietitä, että kun mä oon tämmönen ja mulla on tätä ja tota ja ihmetellä, että mistä se tulee ja ei tule mitään ja niin edelleen. Kun semmoinen epäusko ja kaikki muut omat ajatukset täyttää pään. Ihmisillä on monesti omat ajatukset edessä. Heillä on käsitys, miten sen pitäisi tapahtua ja miten se ei tapahdu. Ja kuitenkin me nähdään, että mä äsken jo tuossa esikuvassa nähtiin, että sen jälkeen, kun kalliota oli lyöty, kaikki esteet oli pois. Sen jälkeen oli vain enää kysymys, kuka juo. Ei mitään muita esteitä enää Mooses asettanut siellä. No he olivat siellä huutaneet kauheassa janossa. Kyllä siellä varmaan oli juomareita sen jälkeen. Siellä kaikki olivat, miten se sitten kuohukaan, minkälaisena virtana se siellä autiomaahan kuohukaan, niin kyllä siellä juotiin. Ja sitten virvoituttiin. Ajatelkaa vaikka kuinka kuumana erämaassa olisi, niin siellä saat raikkaista lähteistä juoda, niin aina virkistyy. Mutta joka lähtee niiltä lähteiltä pois, ei hänessä ole itsessään mitään. On suu täynnä hiekkaa kohta, jos ei viihdy lähteen äärellä. Sehän on näin meilläkin jokaisella Jumalan palvelijalla, joka tavalla tai toisella työtä tekee, niin tämä väsymisongelmahan on semmoinen, että niin kauan kuin me ollaan lähteellä, ammennamme siitä, ei pelkästään toisille, siinäkin nääntyisi, vaan toisille ammentaa koko ajan, eikä itse juo ollenkaan. Niin ihmettelen, että miksi tämä kaikki tuntuu niin köyhältä, vaikka mä oon koko ajan mukana tässä. Itse kuivettuu. Juo itse samasta lähteestä, mistä toisillekin ammentaa. Lue Paavalin elämä. Miten hän oli Pyhän Hengen lähteillä. Mua aina ihmetyttää se Paavalin rohkeus, kun hän siellä puhuu. Muun muassa siinä roomalaiskirjan kohdassa, että kun tulen teidän tykönne, niin minä tulen Kristuksen täysi, mä taas alleviivaan sanoa täysi siunaus. Minä jos olisin kirjoittanut, niin minä tulen teidän luoksenne ja rukoilen teille siunausta. Mutta olla niin rohkeana, että uskaltaa ilmoittaa sen etukäteen, että tulen täysi siunaus mukana. Eikä se ollut mitään pelkkää runoutta, vaan se oli väkevää hengellistä todellisuutta. Ja he saivat sen, mitä Paavali ilmoitti jo kirjeessä etukäteen. Siis hän joi hengen innoituksen lähteestä ja hän oli aina täynnä Kristusta. Mutta nyt katsellaan sitten näitä muutamia lupauksia. Täältä vaikkapa Johanneksen evankeliumin 7. luvusta. Mehän tarvitsemme kuitenkin lupauksia tähän kysymykseen, että meillä on mistä pitää kiinni tänä iltana. Ei meille riitä vain, että vanhassa liitossa he saivat juoda. Vaan me tarvitsemme myös, meille on henkilökohtaisesti annettu lupauksia. Täällä Johanneksen evankeliumin 7. luku ja jakeessa 37 sitten eteenpäin. Siis sen verran vielä sanon tässä, että Jeesus ja Pyhä Henki eivät voineet olla yhtä aikaa maan päällä. Jeesus oli maan päällä ja Pyhä Henki oli taivaassa. Ei voinut siis mennä Jeesuksen tyköön ja sanoa, että Herra, mä tahtoisin, että sä täytät mun pyhällä hengellä. Jeesus olisi sanonut, että se on mahdotonta. Vaikka hän olisi ollut kaikki muu mahdollista. Se hän sanoi kirjassa kohdista. No mennään tästä.
Mutta juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus seisoi ja huusi ja sanoi, jos joku janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Se oli mahdollista silloin, jos joku ikävöi Jumalan elämää, uutta elämää. Siinä oli itse elämä heidän keskellään. Ja sitten joka uskoo minun, hänen sisimmästään on niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virrat. Nyt Jeesus sitten valaisee sitä, mitä on tulossa. Mutta sen sanoi hengestä, joka niiden piti saaman, jotka uskoivat häneen, sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesus ei ollut vielä kirkastettu. Niin on jumalallinen järjestys. Pyhä henki oli ylhäällä, isän luona, ja Jeesus oli alhaalla. Hän oli valmistamassa omalla työllään tätä pyhän hengen aikakautta. Mutta jo silloin ihmisiä uudesti syntyi, kun Jeesus oli maan päällä. Ja saattoivat tulla Jeesuksen tykö. Yhdessä kohtaa Jeesus sanoi näin fariseuksille, te ette tahdo tulla minun tyköni. Mitä se hyödyttää kantaa silloin kirjakääryäkään kainalossa? Se on ihan turhaa työtä. Ja siinä on kaikkien kirjoitusten täyttymys heidän edessä ja he eivät tahdo. Mutta joka tahto ja tuli Jeesuksen tykö, niin se puhdistettiin. Mutta tässä Jeesus sitten ennakkoi tulevaa. Tätä uutta aikakautta. Et joka uskoo hänen sillä tavalla, kun Raamattu sanoi, niin hänen sisimmästään on juokseva elävän veden virrat. Se kuvaa siis jo uutta aikakautta kokonaan, jolloin Jeesus on mennyt pois. Ja sitten pyhä henki tulee taivaasta maan päälle. Ja ei aina minkään rakennuksiin asumaan, vaan ihmis sisimpään asumaan. Pyhä henki omassa persoonassaan. Tässäkin selvästi sanotaan, että se... Senhän sanoi hengestä, joka niiden piti saaman, sillä henki ei ollut vielä tullut, oli odottamassa, kun Jeesus saattaa viimeiseen päätökseen kaikki asiat. Ja nyt me nähdään, että jokaiselle Jeesuksen seuraajalle on siis varattu, koska tässä on tämmöinen verbi kuin piti saaman. Se oli siis Jumala aivoitellut ennen ikuisia aikoja, että se on varattuna jokaiselle. Ja siellä ei ole mitään sellaista niin kuin porsaan reikää, että mistä voisi vedota, että se on vain jollekin apostoleille ja profeetoille. Vaan tässä jokaiselle Jeesuksen seuralle tulee aikakausi, jolloin jokainen saa täyttyä pyhällä hengellä. Ja vielä luen täältä Luukkaan evankeliumista. Jos aika riittää, niin... Luukkaan evankeliumin viimeinen luku ja siellä jakeessa 46. Ja hän sanoi heille, niin on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja kolmantena päivänä nouseva kuolleista. Ja että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessänsä kaikille kansoille. Alkaa Jerusalemista. Te olette tämän todistajat. Ja katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut. Mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Nyt laajenee evankeliumi kaikille kansoille maan päällä. Jeesus tuli ainoastaan Israelin kansan luokse, eikä mennyt muualle. Mutta sitten tuli tämä aikakausi, josta Jeesus lähettää näin, että on saarnattava... Jeesuksen nimessä kaikille kansoille. Ja sitten matkaan ei kuitenkaan saanut lähteä ennen kuin minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut. Että odottakaa. Jotakin oli vielä, joka uudesti syntymisen lisäksi tarvittiin ennen kuin saattoi lähteä. Jeesus ei lähettänyt siis vain inhimillisen ymmärryksen kyvyn ja voimin matkaan ihmisiä. Ja sitten tämä lupaus. Täällä apostolien tiedot toinen luku. Mehän opetamme täällä, millä tavalla Jeesus vastaanotetaan, mutta me myös opetamme, millä tavalla pyhän hengen lahja vastaanotetaan. Ja ne on molemmat yhtä vapaana, vapaasti vastaanotettavissa. Vaikka siinä tuntuu, että siinä on joku kynnys tuossa pyhän hengen kasteen vastaanottamiseen syntynyt,
varmaan ihmisten opetusta ja kaikenlaisten muiden käsitysten jälkeen on tullut sellainen kynnys. Mutta täällä kerrotaan apostolien toinen luku ja siellä jakeessa 1-4 sanotaan, että tuo ihmeellinen päivä ja aikakausi, jolle Jeesus oli laskenut perustuksen ja jonka varassa nyt sitten 120 opetuslasta Jeesuksen sovintouhrin varassa he ovat valmiina. Eläinuhrien varassa ei olisi voinut täyttyä pyhällä hengellä. Mutta nyt he ovat toisella perustuksella, Jeesuksen veren varassa. Ja jos heille tapahtuu näin, ja se perustuu pelkästään siihen uhriin, niin se käy meillekin. Amen. Mikään ei ole muuttunut. Siellä sanotaan näin, kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat hänen itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki. Vanhan liiton puolella oli kaikki. Pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Nyt se virta aukesi. Jeesus oli tehnyt työnsä, mennyt ylös, hänet oli kirkastettu siellä. Ja nyt isän lupaama henki helluntaipäivänä laskeutuu. Ja 120 Jeesuksen seuraajaa, heidän piti saaman. Ja siellä oli Jeesus jo ennakoinut. Ja näin se tapahtui, että he istuvat siellä, pyhä henki laskeutuu. Heidän ansionsa eivät olisi riittäneet tähän kokemukseen. Mutta Jeesuksen veren loppumaton ja mittaamaton ansio, se oli luettu heille. Ja sen tähden he täyttivät pyhällä hengellä. Pyhänkin laskeutui heidän päällensä, menee sisälle. Ja niin kuin astia täytetään, niin se alkaa astia täyttymään. Ja sitten kun se tulee tälle kohdalle tähän näin, niin se alkaa tulla yli siitä. Jos mitään kaatamista jatketaan, niin ylittuu, jos ei jatketa, jos se lopetetaan siihen piripintaan. Mutta koska sitä jatketaan ja se täyttyy, niin me nähdään, että tuo elävien vesien virta vuotaa. Ne alkavat puhumaan uusilla vierailla kielillä, niin että pyhä henki antaa puhuttavan ja opetuslapset alkavat puhumaan. Ongelma on se, että ihmiset odottaa, että pyhä henki puhuu tuosta jostakin tuossa vierellä kielillä. Ja se jotenkin sitten hurahtaa siitä ihmisen sisälle. En tiedä, miten he sitä oikein ajattelee, mutta se menee niin, että pyhä henki tulee ensin sisimpään ja alkaa sieltä käsin antamaan. Mutta tämähän tässä on ihmettä, kun siinä on yliluonnollista kielillä puhumista, jota ei siis opiskella. Olen usein sanonut, ei sanakirjoja, ei kielioppia, vaan heti valmis uusi kieli, jonka antaa Jumalan henki. Sen sisältökin on siis jumalallinen, koska se tulee Jumalasta. Sitä ei ihminen keksi. Monesti ongelma ihmisille, että kun se alkaa puhumaan, että lähteekö se tästä vaan. Että mä itse keksin tämän. Mutta mehän on isältä Jeesuksen nimessä ja tähän sovintotyöhön vedoten rukoiltu, että Jumala täyttää ja antaa sen, mitä hän on luvannut. Ja niin vielä otan lopuksi tämän yhden raamatun kohdan, miten apostoli Paavali menetteli täällä apostolien 19. luku. Mekin tehdään samalla lailla. Täällä Paavali kaikkialla, missä hän kulki, hän piti tätäkin asiaa esillä. Johdatti uskoon, saarnas väkevästi, niin kuin hän Galattiassakin teki, ja ne uskossa kuunteli. No niin, kaikki täytty Galattiassa pyhällä hengellä. Ja niin, hän meni tänne Efesoonkin. Niin hän kysyi, saitteko pyhän hengen, kun tulitte uskoon. Miehet ei ollut kuullut sellaisesta mitään. Ja sitten Paavali alkaa johdattamaan heitä. Johtaa ensin heidät Uuden liiton kastetotuuden eteen. Että kastetaan Jeesuksen Kristukseen. Ja sitten tämä miehet kuuntelevat sitä, ottavat kasteen. Ja jakeessa 6 sanotaan, että kun Paavali pani kätensä, huomatkaa, että se on raamatullinen tie. Ja johdattaa ihmisiä täyttymään pyhällä hengellä, pani kätensä heidän päällensä. Ja sitten mä oon tarkkaan tuijottamassa, että sitten siinä on pilkku. Ja sitten mä oon sen seuraavan sanan katsonut sitä. Tuli heidän päällensä pyhä henki. Ja mä oon miettinyt, että no ei ole ketään Paavalia täällä enää, vaan väkevää Jumalan miestä laskemassa. Että mistä me otetaan semmoinen käsi, mistä tuommoinen voima vuotaa.
No ei mistään tietenkään. Mutta eihän se Paavalin käsi sitä tehnytkään. Vaan se veren ansio. Pyhä henki laskeutui heti, kun Jeesuksen veren ansiosta rukoiltiin. Me sanotaan, että tuli heidän päällensä pyhä henki. Ja he puhuivat kielillä. Jälleen ihminen puhuu ja pyhä henki antaa. Ja kun me täällä rukoillaan, rukoilija alkaa puhumaan kielillä ja pitää kättä rukoiltavan päällä. Ja se, joka on siinä käden alla, niin sen päälle laskeutuu pyhä henki. Ei meidän vanhurskautemme voimasta eikä mikään inhimillisestä voimasta, vaan sen veren tähden, sen tähden katse on Kolkatalle päin koko ajan, joka etsii pyhän hengen totuutta. Taikka parantumista, mitä tahansa totuutta haetkaan. Ja näin Paavali menetteli ja siellä sanotaan, että he puhuivat kielen ennustivat ja heitä oli kaikkiaan noin 12 miestä, siis joka mies. Ja vielä sen lisäksi he ennustivat. Siis näitä sovitustyön hedelmiä, Kristuksen persoonallisia ominaisuuksia ja lahjoja ja virkoja, niin pyhä henki alkoi heti ottamaan sieltä Kristuksen persoonasta ja työstä. Ja miehet ennustaa. Näin sitä ihminen voi tällä näin, ei tällä voi mitään ennustaa, kun emme nähdä minuuttiakaan eteenpäin. Vaan Jumalan henki antoi heille heti siinä. Eli pyhä hengen tehtävänä on alkaa ottamaan Kristuksen omasta. Ja siellä on aivan loppumattomat siunaukset niin, että nämä meidänkin kokoukset voi muodostua keidas- ja lähdekokouksiksi. Eikä mitään semmoista kuivaa junnaamista ja jankuttamista, niin kuin toiset ajattelee. Vaan että pyhä henki tekee eläväksi Kristuksen rakkautta ja työtä ja näitä hedelmiä.